testataan nyt vähän tätä kuparinikkeli hitsausta. Eli mulla on tässä 0,2 millistä kupariliuskaa ja 0,1 millistä nikkeliä. Mulla oli nyt 25 millisekuntia toi pulssin pituus, niin katsotaan tarttuuko se sillä vai pitääkö vielä lisäillä. Eli nämä on tämmöisiä harjoituskennoja, että näissä on ihan 0 voltti, että... Okei, eli no toi, kyllä se ihan hyvin tarttu. Nostetaan vähän tota, on vaikka 30. Jostain syystä toi toinen hitsaustäppä tarttuu vähän paremmin, mutta on toi silti ihan ok. Nostaa vaikka 3, 5. Okei, siinä näyttää kyllä ihan hyvältä. Noi kummatkin on revennyt tosta tolleen, että tohon kennoon on jäänyt nää kuparit. Mut sitten tästä taas huvikseen hitsata suoraan tohon ilman tota nikkeliä toi kupari tohon. Ei tuu todennäköisesti onnistuu, mutta... Joo, se kyllä lähti ihan tolleen. Nostetaan vähän tätä. Oho! Mikä toi ääni oli? Taisi mennä kennosta melkein niin kuin läpi. Onneksi nämä on ihan kuolleita nämä kennot. Niin näissä ei ole mitään palovaaraa tai räjähdysvaaraa. Kyllä se kannattaa laittaa toi nikkeli tuohon päälle, niin se tarraa paljon paremmin. Ennenhän mä käytin tämmöistä ihan perusautonakkua. 74 amperituntia. Sillä kyllä hitsailee tota perusnikkeliä. Mutta tätä kuparia sillä ei oikein pystynyt hitsaa kunnolla, että se oli vähän, ei meinannut oikein tarttua. Siihen tarkoitukseen tein erikseen tämmöisen 12 voltin akun, niin omien testejen mukaan niin tämä kyllä antaa paremmin kuin tämmöinen perusautoakku.